No Parainenhan on tietysti maailman paras paikka ja maailman kaunein saaristohan on Paraisilla. Olen liikkunut täällä veneellä ja autolla ja ympäri ja olen asunut melkein koko Turunmaan saaristoalueella, Nauvossa, Kemiössä, Paraisilla, Turussa. Ja tunnen aika hyvin nämä seudut. Ja täytyy sanoa, että on niin kuin mahtava alue olla ja elää. Kiinteistövälitysala on minun aikanani kehittynyt paljon. Ja silloin kun mä tulin mukaan kuvioihin 80-luvun viimeisinä vuosina, niin silloin oli ehkä kynäpaperi ja puhelin. Silloin ei edes ollut kuvia kohteista ikkunissa monella välittäjällä. Mä laitoin kohteet ikkunaan ja se oli niin kuin vähän jo uutta siihen aikaan. Seuraava iso askel minun firmassani oli silloin, kun tulin jo Paraisille ja vuonna 1998, kun me sitten mentiin nettiin ja hankittiin omat kotisivut. Se oli 1998, siitä on jo yli 25 vuotta aikaa. On nähty monta hyvää vuotta, monta huonompaa vuotta ja on isoa lamaa ja pienempää lamaa. Ja minusta se on niin kuin yksi asia jo, että on säilynyt ja pysynyt mukana kaikki nämä vuodet ja sitten kehittänyt vielä tätä toimintaa, niin se on tietysti semmoinen asia, joka tuntuu hyvältä ja tietysti sitten kaikista asiakkaat ovat se tärkeä osa kuitenkin tästä ja tärkein. Tässä on vuosien varrella myöskin vähän oltu mukana rakentamassa ja osallistuttu tämmöisiin uusrakennuskohteisiin ja sekin on ollut aika vaativaa ja myöskin sitten palkitsevaa. Tervetuloa Turunmaan kiinteistöihin. Me autamme teidät löytämään paikkanne saaristosta.